Tervetuloa uudelle videolle ja terveisiä Pohjois-Karjalasta. Tällä kertaa olisi tarkoitus ajaa toi Saimaanpää Cycle-reitistölle kuuluva Pyhäselän kierros. Tää Pyhäselän kierros kuuluu tuohon Saimaanpää Cycle Bikepackin reitistöön ja tämän reitistön linkki löytyy tuosta videon kuvauksesta. Todella kattava pyöräreitistö tällä alueella. Bikeladin sivuilta löytyy. Käy tsekkaamassa. Mä tulin jo eilen illalla perjantaina Joensuuhun. Olin yön tuossa Lietsu-hotellissa. Söin siellä just aidot Karjalan piirakat aamupalaksi. Lämmin suositus. Reitille mä lähden täältä Lykynlammelta. Sitten musta tuntuu, että tää Lykynlampi on muuten vähän tutunoloinen paikka jostain. Onkohan mä käynyt täällä ennen? Myrskyn jälkeen on poutasää. Joo, 4 vuotta sitten käytiin ajamassa täällä fillaripäiväkirja Jaskan kanssa näitä maastopyöräreitistöjä, mutta nyt on vähän eri homma kyseessä. Tää Pyhäselän kierros on vajaa 190 kilometriä ja mulla olisi suunnitelmana tehdä tää 1 yön taktiikalla. Tää on totta kai ajettavissa vaikka yhtenä päivänä, jos lähtee hyvissä ajoin liikenteeseen. Voi mennä 1 yön taktiikalla niin kuin meikäläinen. Sitten mulla on vielä yksi optio tällä reitille, mutta mä en paljasta sitä vielä. Niin kuin sanottu, kaikki reittitiedot löytyy tuosta videon kuvauksesta. Siinä on tosi hyvin eriteltynä ruokapaikat, yöpymispaikat, palvelut. Kaikki mitä tarvit. Ei ole aikataulua. Ihanaa. Nyt pääsee nauttimaan kunnolla. Mä olin tässä tekemässä jo lähtöä reitille. Mut mitäs täällähän reippaan näköistä bikepackin kansaa. Mikäs teidän tarina on? Mikäs teidät tuo tänne Pohjois-Karjalan reiteille? No kyllä se oli tää Saimaanpää Cycle, nämä uudet reitistöt. Elina ja Kaisa oli miettineet ja kutsu mukaan, niin oli kiva lähteä. Ehkä 280 kilsaa Lepposta päivämatkaa, semmoista 70 kilsaa ehkä per päivä. Ja lähdettiin tosissaan meidän mökiltä Närsäkkälästä ja tultiin tänne Saimaanpää Cycle reittejä tarkistelemaan. On ollut tosi kivaa ja varsinkin Lykynlammen sauna kivan ajopäivän jälkeen niin oli tosi virkistävä ja lammessa pulahdus vielä enemmän virkistä. Tosi mukavaa. Ja eli yhdistetään siis Keski-Karjalan kierros ja Pyhäselän kierros. Tehdään siitä luuppi. On ollut ihana nähdä vanhana joensuulaisena, että mitä kaikkea täällä on kotiseudulla puuhailtu ja parhaita puolia tulee esiin hienosti. So what about you? Joined them yesterday after my work day. Joined them, went to Joensuu, met them here, had a really nice sauna, and then now my journey starts for the rest of the loop with them as well. Moi moi! Moi! Ihan huikea törmätä sattumalta. Tästä on hyvä aloittaa oma reissu. Ei voi olla huono, jos reitti alkaa heti tällaisella polulla. Ai. Tosi fiiliksissä. Pitkästä aikaa ihan kunnon bikepacking hommia. Ei mitään kisahommia. Mennään ihan iisisti. Nautitaan kesästä ja luonnosta ja huikeista reitistä ja maisemista. Lykynlammelta Joensuun keskustaan päin ajettaessa, niin mennään ton Aavarannan kautta. Se on tosi kiva rantaraitti.
Tää on vähän taas semmosia päiviä, että matkanteko sujuu hitaasti. Tekee mieli vaan jäädä fiilistelemään näitä paikkoja, on niin kauniin näköistä. Ai ai. Tulee jotenkin niin hyvä fiilis aina, kun näkee paikkakunnan, missä on oikeasti panostettu näihin ulkoliikuntapaikkoihin. Kyllä ne on niin huikea, iso ja tärkeä osa sitä kuntaa tai kaupunkia, että älkää nyt missään nimessä näistä leikatko. Rantalava. Ai ai. Ilosaari Rokki alue. Eka kertaa muuten mestoon tälleen tapahtuman ulkopuolella. Monet kerrat tuli käytyä asiakkaana ja myös esiintymässä. Hyviä muistoja. Kyllä tässä vaan niinku naattii vaan. Pilvet vähän pelottaa tuolla. Mitäköhän ne meitä? Ilosaari Rock. Siltajatkot. Hyviä muistoja. Teatteriravintola myös. Ai ai. Terveisiä tutuille. Kesäkahvila Rento. No pieni. Rentohan tää on tää reissun teemakin, niin otettiin semmonen pieni välipala siinä ja sitten jaksaa taas. Täältä käännytään Joensuusta tonne pohjoiseen kohti seuraavaksi ja jatketaan matkaa. Meillä on vielä 80 tälle päivälle ajettavaa. Reittihän virallisesti alkaa tästä Joensuun juna-asemalta. Ja heti kun sä oot hypännyt junasta ulos, sä pääset suoraan reitille. Todella kätevää. Vahva suositus junalle. Kannattaa tällä kesäaikaan katsoa jo hyvissä ajoin ne pyöräpaikat, koska niitähän on rajallisesti. Kirjaimellisesti, kun sä oot noussut ylös junasta, reitti kulkee tässä. Eli ihan hirveitä siirtymää ei tarvitse tehdä. Olisi tullut ehdottomasti itsekin junalla, mutta mulla oli sen verran epävarma tilanne ton takareisi loukkaantumisen kanssa, että joutui ihan viime tinkaan asti katsomaan, että pääsenkö mä ylipäätään lähteä vai en. Ja pyöräpaikat oli jo varattu kaikki. Kaupungin pölyt on vaihtunut soratien pölyihin. Täällä saa painaa aika yksinään. Suuntana Hammaslahti. Reitti vaikuttaa todella hyvältä. Ja päijäthämäläisenä ja mäkiin tottuneena, ne ei täällä ollut yhtään vielä. Mutta katsotaan, tuleeks niitä. Tässä on nyt tykitelty vajaa 20 kilometriä tämmöstä oikein hyväkuntoista rullaavaa soratietä. Champagne graveliksikin kutsutaan. Välillä vähän asfaltin puolella ollaan käyty kääntymässä, mutta ei se haittaa.
oikein mukavaa, rauhallista maisemaa. Kohdassa 53 kilometriä. Reissun eka mäki. Mahtavaa. Mä ihmettelinkin, että nyt on jotain vialla. Vähän nousua. 13 vaihde 46 hampainen ratas. Joutuu ihan hommiin nyt. Kun mä huomasin, että mä en tuu ehtimään tuohon Leipomon ankoille aukioloaikojen puitteissa, niin mä kävin sitten tuossa Hammaslahden kaupassa S-Marketissa ostamassa vähän Karjalan piirakkaa, jätskiä. Katsotaan, onko mitään semmoista mestaa, missä mä voisin pysähtyä vähän tauolla. 1 minute later. Itse on siistiä, kun ei ole näkynyt minkäännäköistä liikennettä ja autoa. 10 metriä tiestä löytyisi tämmönen. Mutta tämähän on tosi hyvä, jos huono sää vaikka yllättää, niin ei muuta kuin koira kotaa vaan. Erityismaininta kyllä reitistä. Täällä löytyy hyvin paljon levähdyspaikkoja, palveluita. Tää on muutenkin aika helppoa ajettavaa tää tie, niin mä suosittelen tätä kyllä vahvasti sellaiselle, joka miettii, että haluaisi kokeilla vaikka retkipyöräilyä, bikepacking-hommaa. Tää on erinomainen paikka aloittaa harrastus. Mä nautin kyllä ihan täysillä. Saavutaan Rasivaaraan. Nyt on ollut vähän tämmöistä asfalttisiirtymää 10 kilsaa Rääkkylään ja siitä ruvetaankin jo pikkuhiljaa lähestymään tämän päivän majoituspaikkaa eli Paksuniemeä. Lisää nostoja reitiltä. Rasivaara, kotileipomo Anu Hyttinen kulkee myös nimellä Rasivaaran rautakauppa ja kahvio. Aika autenttinen miljöö. Rääkkylässä ollaan, kilometrejä takana 107, enää 2 kilsaa tonne Paksuniemen satamaan, missä on majapaikka tänään. Näyttäisi olevan hyvin auki tää S-Marketti 7-10 joka päivä, paitsi sunnuntaina 9-10. Eli hyvin löytyy palveluita jälleen kerran. Käydään katsoa toi Paksuniemen satama eka ja käydään sitten ehkä täällä vielä kaupassa täydentää varastoja, jos tarvii. No niin, täällä sitten
ensi yö. Paksuniemi, Rääkkylä, pizzat syöty. Nyt vielä keskustaa 2 kilsan päähän kauppaa, ostaa iltapalakamat ja vähän aamuksi vielä syötävää. Aamun porukka, kenen mä törmäsin Lykylammella, niin hekin tuli tänne. Meinaa majoittua teltassa tässä. Hauskaa. Nyt vähän kauppahommia ja sit vielä suihkuu ja kohti huomista. Ai vitsi, nyt on aika luksusta, nimittäin Teemulta aamukahvit. Yö nukuttu, aamupala syöty hyvässä seurassa. Kiitos vaan vielä seurasta koko retki kunnalle. Nyt jatketaan sitten Pyhäselän kierrosta loppuun tuonne pohjoisen suuntaan. Meillä on ainakin lauttamatkaa tässä edessä ja todella kehuttuja pizzoja. Tai pizzaa pitäisi päästä syömään myös tänään. Ajopäivä numero 2 käyntiin nyt. Ja jos tällaisella merkatulla reitillä on tämmönen vaikka ihmeellisen näköinen koukkaus sieltä asfalttitieltä, niin ei kannata ajaa suoraan, vaan kannattaa seurata sitä reittiä, koska se on sinne ihan ajatuksella ja tarkoituksella yleensä laitettu. Tässäkin tapauksessa, niin ai vitsi, tää on todella paljon kivempaa mennä tämmönen koukkaus, soratiekoukkaus täällä versus sitten toi päällystetty tie. Koska kyllähän tällaiset tieosuudet on niinku sitä parhautta. Hyvä ruoka tekee onnelliseksi. Iso kiitos Saariston Puoti. Ei ole turhaan valittu Suomen parhaaksi pizzeriaksi. Aivan täydellinen. Siihen vielä päälle itse tehty vegaaninen jäätelö. Juttelin tuossa omistajan kanssa. Perheyritys. Pitkään hiottu reseptiikka. Puuuunit. Ja semmonen periksi antamaton yrittäjähenki huokuu kyllä tossa. Ja kaikin puolin semmonen hyvä henki ja fiilis tuli kyllä tosta paikasta. Erittäin vahva suositus. Ai niin, se yksi variaatio vielä tästä reitistä. MS Suvituuli sisävesialus liikennöi tämän Saariston Puodin ja Joensuun sataman väliä. Eli jos sä haluat lopettaa reitio tähän, se on mahdollista ja jatkaa matkaa sisävesialuksella. Tai jos sä haluat tulla tänne ja aloittaa täältä, sekin käy.
Vielä pikkustoppi Liperissä. Sen jälkeen Lykynlammelle ja homma paketti. Ylämäki. Voisi olla enemmänkin. Jälleen kota. Näyttää olevan polttopuitakin hyvin. Ilmon kota. Täkit ei kuulu kotaan, laavuun tai bussiaikataulujen päälle. Ne kuuluu betoniin. Kesä- ja tapahtumaravintola Summeri, Liperi. Huikea jätskiannos. Ja oli muuten vege-jätskejä. Joten tosi kiva, että on huomioitu. Pakko vielä nostaa tähän väliin toi paikallinen vieraanvaraisuus, mikä täällä niinku joka paikassa huokuu. Asiakaspalvelu, lämmin henkisyys. Ne on niinku semmosia juttuja, mitä mä arvostan todella paljon täällä. Ja se ei ole mitenkään itsestään selvää tänä päivänä. Ylipäätään musta tuntuu, että ihmiset on ehkä vähän kylmiä toisilleen. Että niinku ei tarvi tuntemattomien kanssa tietystikään niinku sydänystäviä alkaa heti olemaan. Mutta semmoiset pienet arkipäiväiset kohteliaisuudet, niin niillä pääsee jo pitkälle. Avataan niitä ovia toiselle, sanotaan moikka. Se riittää mulle. Tämmönen välihuomio tähän väliin. Nyt jatketaan Lykynlammelle. Viimeiset metrit tässä Joensuun lentokentän kupeessa. Lykynlampihan on tässä ihan kentän vieressä. Kohta perille. Olipahan todella nautinnollinen reitti. Pakko nostaa 3 asiaa, mikä mulla jäi tästä reitistä mieleen. Ensimmäisenä, Saimahan on Suomen suurin vesistö ja se vesi on tällä reitillä vahvasti läsnä. Jos reitillä on vettä, se on aina hyvä juttu. Mä tykkään kovasti. Toinen pointti reitiltä. Tämä reitti oli tosi helppoa ja mukavaa ajettavaa. Tosi hyvää pintaa, ei nousuja juurikaan. Kolmantena pakko nostaa tämä paikallinen vieraanvaraisuus, ystävällisyys, asiakaspalvelu, mitä täällä saa joka kerta. Siitä tulee niin hyvä mieli. Se on todella tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Kiva, kun olit mukana tällä videolla. Pistä peukkua. Kommentoi jotain alle. Meinaatko tulla Pyhäselän kierrokselle, Saimaalle? Ota kanava seurantaa, jos ei se vielä ole. Nähdään seuraavalla videolla. Moi! Mut hei, mitä jos mulla ei olekaan omaa pyörää ja laukkuja? Eipä hätää, meillä löytyy täältä Lykynlammelta nyt 2 tällaista trekking checkpointtia.
gravel-pyörää ja tässä on meillä myös vuokrattavana laukkuja mukaan, eli et välttämättä tarvitse tänne tullaksesi omaa pyörää, vaan täältä saa Lykynlammelta. Pakko kyllä antaa täydet pisteet siitä, että tällä reitillä on palveluita ja auto. Just siinä kohtaa tulee auto. Pakko kyllä antaa reitistöstä pisteitä, tällaisia kaiken näköisiä. Nyt ollaan Natura-alueella, missä voit nähdä erityisesti tämmöisiä audeja. Tän takia videot editoidaan. Tulisi aika pitkä video, jos ei leikattaisi.